Hei, mun nimi on Ossi Valpia ja mä toivotan teidät tervetulleeksi T-Backpackersin mukaan teen ihmeelliseen maailmaan. Nyt matkaan, jossa pääset T-Backpackersien mukana reissaamaan Suomesta Sri Lankaan, tutustuen teen ytimessä oleviin ilmiöihin, ihmisiin ja mestoihin. Pääset tilanteisiin, jotka opettavat meille tämän terveellisen ja historiallisesti merkittävän kasvin salat. Tervetuloa T-Backpackersien matkaan meidän ensimmäiseen kohteeseen Jyväskylän Lutakossa sijaitsevaan T-Lady, joka on viimeistä viikkoa auki ennen kuin muutto on edessä. Kiinni menee, itku tulee, mutta sitä ennen juodaan teet. Me ollaan täällä siis nyt Lutakon T-Ladyn 3-vuotisen historian viimeisellä viikolla. Tällä viikolla on vielä luvassa lauantaina synttärit ja jäähyväisbileet. Meillä on täällä itse T-Lady Anne sohvallaan. Ja Anne voisi vaikka esitellä itsensä, että kuka olet ja mistä T-Lady on syntynyt. Joo, no mä oon tästä Lutakosta Anne. Mä oon jyväskyläläinen, syntynyt täällä Jyväskylässä ja asunut Lutakossakin oikeastaan siitä lähtien, kun täällä asuntoja on ollut. Teestä tuli ehkä tärkeää silloin. Mä olin toki harrastanut teetä ja juonut paljon teetä jo aikaisemminkin, mutta me muutettiin tuossa 5 vuotta sitten Kiinaan vähäksi aikaa. Kiinahan on tämmöinen maailman teekehto ja teekulttuurin kehto. Ja siellä tietenkin se teekulttuuri on ihan eri mittasuhteissa kuin se on meillä täällä Suomessa. Ja siellä oli aika helppoa hurahtaa teehen ja lähteä sen teen jäljille. Sieltä palattoessa oli liikeidea sitten valmis. Mistä tämä nimi ja ajatus T-Ladystä sitten tuli? No tämä nimihän tulee, mehän kirjoitetaan tämä nimi Lady suomalaisittain eikä Lady. Se tulee tästä rakennuksesta. Tämän rakennuksen historia on tosi hieno ja yllättäen tässä historiassa myöskin löytyy yhtymäkohtia teehen, mitä ei ihan heti uskoisi, kun ollaan Jyväskylässä. Ja tämän rakennuksen nimi on Lutakon Lady ja se tulee siitä. Mä olin Suomessa aika paljon ollut tämmöinen perinteinen teejuoja, aika paljon maustettuja pussiteelaatuja. Mulle kävi pussitee ihan yhtä hyvin siinä kuin irtoteekin ja vihreä tee vähän maistui kitkerältä, mutta sitten sinne Kiinaan kun meni, niin ensimmäiset kosketukset tavallaan niin tämmöiseen puhtaaseen, aitoon, upeeseen, nautinnolla nautittavaan juomaan, niin ne oli vähän pliisuja ja pettymyksiä, koska makuaisti ei vielä ollut tottunut siihen maustamattomaan vihreeseen teehen. Se vaati vähän harjoittelua. Mä join elämäni ensimmäisen kerran sen kevään tämmöistä oolong-teetä, mikä oli niin järjettömän hyvää, että musta tuntui, että metrinen halko löi päähän. Se oli varmaan semmoinen hetki, että sitten tuli niinku semmoinen fiilis, että ei vitsi, tästä täytyy ottaa lisää selvää. Mikä tää juttu oikein on? Silloin kun me oltiin siellä Kiinassa, niin mä olin siellä lomalla, mieheni oli siellä töissä ja se oli vähän semmoista niinku haahuilua, mutta sen jälkeen kun mä niinku tajusin, että tässä on se homman punainen lanka. Kiinassahan on tosi hieno kiinnostua teestä, koska sä pääset sinne teekyliin ja sä pääset teehuoneeseen. Sä voit ihan oikeasti harrastaa sitä niin kuin tosi hartaasti siellä ja lähteä ottaa selville. Niin se antoi mulle semmoisen niin kuin selkeän suuntaviitan siihen matka-ajaksi, koska koko ajan halusi tietää lisää. Ja se oli niin kuin jotenkin tosi upeaa, että sulla on joku semmoinen intohimo siellä Kiinassa, mitä sä lähdet selvittää. Ja sitten tietenkin sieltä, kun palasi tänne Suomeen ja oli jo vähän niin kuin liikeidea jo valmiina päässä, tilat vielä siinä vaiheessa puuttu, niin jotenkin se kaikki paiskautui päin naamaa, kun tuli tänne, että jos sä meet hyvään kahvilaan tai hyvään ravintolaan, niin sä saat melkein mitä tahansa kahvia, mutta jos sä haluat teetä, niin sä saat sen pussiteen. Ja vaikka se ravintola olisi kovin tasokaskin, niin siellä tarjotaan sitä ehkä huonosti haudutettua irtoteetä tai yleensä vielä pussiteetä. Suomalaisethan on kahvinkulutuksessa maailman kärkiluokkaa. Me juodaan noin 12,2 kiloa kahvia vuodessa. Ja meidän teen kulutus on noin 300 grammaa. Se on niin kuin tosi noloa, jos ajatellaan, että tee on maailman juoduin juoma heti veden jälkeen. Ja mä veikkaan, että siis mun veikkaus ja varmaan aika monen muunkin voi olla jopa tieto on se, että aikanaan Suomessahan on juotu teetä tosi paljon. Silloin kun Suomi on ollut Venäjän vallan alla, siis teehän on tullut meille Venäjältä eikä Euroopasta.
Ja meidän isovanhemmat, isovanhemmat on juonut chaikkaa ja chajua, nimikin tulee sieltä Venäjältä. Se on ollut sellainen hyvin perinteinen tapa. Mutta sitten kun Suomi on itsenäistynyt Venäjästä, jolla on haluttu olla hirveän voimakkaasti eurooppalaisia, ollaan katsottu vaan koko ajan Eurooppaa ja kahvi taas on tullut sieltä meille. Ja ollaan oikeastaan haluttu unohtaa kaikki, mikä liittyy siihen meidän entiseen isäntämaahan. Kaikki on ollut semmoista. Ja sitten sen takia ehkä mä uskon, että se kahvi on niin ylikorostunut meillä, että me ollaan niin haettu sitä identiteettiä sieltä Euroopasta käsin. Aivan. Ja nythän on ihan selkeästi toisenlainen suuntaus. Siitä on mennyt niin kauan jo aikaa, että se tee tekee nyt semmoista uutta renesanssia. Ja nämä nykyajan niin teejuojat, niin ne ei enää mieli sitä silleen, että tämä on jollain tavalla liitty sinne Venäjään. No tietenkin tärkeintä on aina se hyvä raaka-aine, oli se kahvi tai tee. Ja nyt onneksi me ollaan myös siellä kahvista tajuttu, että me haetaan niitä vähän parempia raaka-aineita ja ollaan keskitytty siihen niin kuin valmistamiseen ja nauttimiseen. Ja se määrä toivottavasti niin kuin jäisi pois, että enemmänkin tulisi se laatu tilalla. Et kyllähän teessä tietenkin niin siinä on tiettyjä asioita, mitkä pitää ottaa huomioon ja se lähtee aina siitä hyvästä raaka-aineesta. Ja kyllä valitettavasti siellä pussiteessä niin aika harvoin sitä hyvää raaka-ainetta ihan samalla tavalla kuin ei sisäfilettä jauheta lenkkimakkaraan, niin ei myöskään sitä parasta teelehteä laiteta sinne pussiin. Tietenkin sen lisäksi täytyy vielä valmistaa oikein. Mutta siinä se oikeastaan se koko kauneus piileekin, että siinä on tavallaan vähän jo semmoinen meditatiivinen juttu, että kun sulla on se hetki, niin sit sä haudutat sen ja teelehtien liike ja se tuoksuu, siellä on eteerisiä öljyjä ja kaikki se mitä liittyy siihen ja sitten totta kai se nautinto. Ja se mun mielestä vielä pitäisi nauttia kiireettömästi ja se pitäisi nauttia oikeista kupeista ja se, että jos sä tuhlaat siihen aikaa pikkasen päivässä, niin sä saat sen ihan varmasti takaisin. Ja teehän verrattuna kahviin, niin jos nyt ajatellaan niin kuin raaka-aineena sitä, niin molemmissa toki on kofeiinia. Mutta esimerkiksi vihreässä teessä on se vastavaikuttaja-aine L-teaniini, joka pehmentää sen kofeiinin vaikutuksen. Kun se kofeiini sua vähän piristää, niin sitten se L-teaniini rauhoittaa ja sitten tulee semmoinen ihan älyttömän hyvä fiilis. Me puhutaan täällä joidenkin teelaatujen kohdalla tämmöisestä ilmiöstä niin kuin hippitee, että sulle tulee ihan älyttömän hyvä fiilis. Vaikka olisi vähän huonot viilarit, mutta kun sä juot hyvää vihreätä teetä, niin sulle tulee semmoinen maailmaa syleilevä olo siitä. 3 vuotta tulee täyteen. Joo. Varmasti tulee vielä 30 seuraavaakin. Millä lailla sä näet, tai minkälaisena sä näet suomalaisen teekulttuurin? Mihinkä tämä on menossa? Kun sanoit, että selkeästi ihmiset tulee laatutietoisemmaksi ja Kyllä. löytää teetä helpommin ja se on enemmän pinnalla mediassa ja nuoret löytää teetä helpommin. Minkälaisena sä näet tämän tulevaisuuden? No, mulle ainakin itselleni oli aika yllätys, että meidän asiakkaista hyvin paljon on just nuoria. Toki me ollaan tässä ammattikorkeakoulun vieressä, mutta se, että meidän asiakkaista, näistä hifistelijäasiakkaista suuri osa on nuoria miehiä. Ja se oli semmoinen, kun monikin ajattelee, että no T-Lady, se on semmoinen keski-ikäisten naisten kerho, mutta et siellä ihan selkeästi näkee, että ihmiset on niinku kiinnostunut aiheesta, ne haluaa tietää siitä enemmän, ne tulee meille teekursseille, tastingeille, ne löytää, kauppojen valikoimat rupeaa laajentumaan, ihmiset osaa valita sieltä muunkin kuin sen Liptonin keltaisen jo. Ne osaa myöskin pyytää sitä kahviloissa ja ravintoloissa. Menee koko ajan sitä viestiä tuonne, että eikö teiltä saisi parempaa teetä. Ja sitä mukaan kun sitä kysytään, niin sitä mukaan sitä tarjotaan. Ja sitä mukaan tietenkin tulee tarjontaa myöskin täällä sit ihan kivijalkamyymälöissä ja verkkokaupoissa. Ja kyllä se on semmoista työtä, mitä tehdään ihan täältä niin kuin tyveestä puuhun. Ja kovasti mä uskon, että se tuottaa tulosta, koska monikin tietää, että mikä on hyvä tee ja huonon tee ero, mutta sitä ei välttämättä vielä ole saatavilla ollut niin hyvin. Ja nyt kun sitä saadaan tuonne ihmisten ulottuville ja se on helppo saada ja se tehdään helpoksi se hauduttaminen ja yksinkertaiseksi, niin mä uskon, että se kyllä tulee kasvamaan. Se meidän 300 gramman vuosikulutus, niin se ihan varmasti tulee kasvaan tässä jo ja koko ajan kasvaa. Kyllä. Et mä en näe sille oikeastaan mitään loppua. Me kiitetään tältä erää. Kiitos. Me ollaan menossa vielä seuraaviin tiloihin. Oliko se Kramsun Kramsun Älylässä. Älylässä. Ja sitten Tulitikkutehtaalle. Tulitikkutehtaalle, sinne 100-vuotiaaseen vanhaan tulitikkutehtaaaseen, missä ennen pakattiin tulitikkuja ja nyt siellä pakataan teetä. Kyllä.
Tervetuloa tähän Jyväskylän Liepelle Vaajakoskelle tulitikkutehtaalle. Aki Kaurismäen tulitikkatehtaan tyttöä on kuvattu näissä maisemissa 90-luvun alussa. Tällä kertaa tullaan tänne Tikkulaan katsomaan T-Laden uutta tehtaan myymälää. Tervetuloa, mennään ihmettelemään. Saatettekin arvata, mistä on kyse. Tehtaalla kun ollaan, niin tehtaalla pitää tehdä myös hiekan töitä. Tässä paketoidaan T-Ladelle perinteisesti tällaista kestit kukkakedolla valkoista teetä. Tässä on siis erittäin huippulaadukasta valkoista teetä ja kukkia, jotka ovat muun muassa valkoinen hibiskus, jasmiini. Ei jasmiini, on jasmiinikin kukka. On. Tässä otetaanpa uusi. Tämähän sisältää sellaista kuin mangoa, valkoista hibiskusta, mansikkaa, punaviininmarjoja, jasmiinia, magnoolia, osmanthusta ja ruusunlehtiä. Onko osmanthus osmankääpä? Osmanthuskin on. No hyvä. 50 grammaa kerrallaan. Pannaan kukkaa ketoon ja valkoista teetä sekaan. Näin se valmistuu. Nämä on kyllä aivan mahtavia nämä tuoksut. Täällä sekoittuu tällaisia aromaattisia elämyksiä, fragransseja, elämän eliksiirejä. Vielä 55 grammaa. Tuote on valmis. Osta heti. Hei, tervetuloa T-Ladeen meidän uuteen osoitteeseen Gramsunkatu 1. Aina on aikaa hyvälle teelle.